Tervehdys Inderes TV:n katsojat. Käsitellään tällä videolla analyytikko Erkki Vesolan kanssa Keslan toisen vuosineljänneksen tulosta. Se tuli hetki sitten. Aloita Erkki ihan peruskysymyksellä, että millainen tulos oli? Erittäin vahva, ennen kaikkea tuo tilauskertymä, sehän oli järjettömän kova kasvua, yli 200%, ja me oltiin itse odoteltu noin 70% kasvua. Kyllähän tämä kertoo toisaalta siitä, että yksittäisellä vartilla kyllä se tilausten ennustettavuus on aika huono, mutta hyvä, että virhe tuli tuohon suuntaan. Tässä yhtiö nosti myös ohjeistusta, niin ilmeisesti markkinanäkymä on nyt aika hyvä. Markkina on vetänyt hyvin. Venäjä, Pohjois-Eurooppa, ne puhuvat myöskin Amerikan markkinasta. Kyllä tämä sinällään näyttää menevän aika leveällä rintamalla. Ja sekä traktorivarusteissa että sitten teollisuusnostureissa menee todella hyvin. Puunkorjulaitteessa vielä että näkyy, että tuo heikko Q1 näkyy, mutta siinäkin tilanne parani selvästi tämän Q2 loppua kohti. Tässä syntyi vähän sellainen käsitys, että kvartaalin loppua kohti alkoi mennä jopa vielä paremmin, mutta sitten on vähän pullonkauloja ynnä muita haasteita, niin miten nämä vaikuttaa oikein tuohon liikevaihdon kertymään ja toisaalta kannattavuuteen? Nimenomaan liikevaihdossa nyt oli selvästikin toimitusketjussa nyt pullonkaula, että sen takia toi erittäin vahva tilauskertymä ei nyt vielä ehtinyt vääntyä liikevaihdoksi, joka sekin kyllä oli ihan hyvää luokkaa, mutta ylitys meidän ennusteisiin ei ollut niin vahva. Ja kyllä se kannattavuuteen vaikuttaa tietynlaisena niin kuin pumppausliikkeenä valmistustoiminnassa, mutta kyllä nuo kannattavuusnumerot mun mielestä oli ihan ok noinkin. Mitä sanot vielä lopuksi, niin ilmeisesti aika paljon positiivisen puolelle tässä nyt mennään, kun raportti lähti hetken aikaa katsella. Mennään aika paljon positiivisen puolelle. Se, mitä sanoin, jätin äsken sanomatta, oli vielä, että siellähän oli 350 000 € varauksen purku, joka oli positiivisena näkyy noissa numeroissa, mutta siitä huolimatta, vaikka se pussataan sieltä pois, niin kannattavuus, operatiivinen kannattavuus oli aika selvästikin meidän odotuksia parempi. Ja kyllä nyt sitten ainakin siellä nostettiin tosiaan niin kuin ohjeistusta tälle vuodelle, että koko vuoden liikevaihto ja tulos paranevat selvästi edellisvuodesta. Ja kyllähän noin niin kuin toimitusjohtaja Saastamoisen sanamuodot tuossa raportissa oli kyllä sellaista aika niin kuin muhistelevia, että näyttää menevän kerrassaan erittäin hyvin lähes kaikilla rintamalla. Kiitos Erkki kommenteista.